olen päässyt Toyota Avensista katsastusta läpi. Molemmat takatukivarret pitää vaihtaa sinne ja etukelkka. Ja justi otin tuosta tuon takatukivarren irti ja kaikki muut pultit lähti ihan piru hyvin irti tuolta noin. Vähän joutui tappelemaan niiden kanssa, mutta ei joutunut vetämään kuin rälläkällä yhden pultin poikki tuolta, mikä menee tuonne poikittaiseen runkopalakkiin. Se joutui vetämään poikki, se oli hitsan tai ruostunut tuohon puslan siihen runkoon kiinni ja sitä ei saanut irti sieltä. Tuossa on toi vanha tukivarsi. Ei päässyt läpi. Siinä oli tuossa. No mistä se no? Tuossa näkyy sen, kun mä oon vetänyt sen poikki rälläkällä. Jossain tässä oli toi ruostereikä. Tuommoitteen pienen ruostereijän takia. Onhan näkyään täälläkin. Tännekin ruostunut reikä. Molemmat takatukivarret ja toinen mulla on jo hommattuna kuskin puolelle. Se on pari vuotta vanha ja uuden tilan tuota e-partsista. On täällä ei voi Suomesta ostaa. Kysyin tuosta AD-varausaliikkeestä 328 euroa uusia. Motonetissä oli joku, oliko se 170-180 e-partsista. Saat ulkomailta tilattua tätä kotiin tuotuna 82 euroa, ihan uusi tukivarsi. Tuo mulla on tosiaan toi etukelkka. Mulla oli se etukelkka, sitä mä en ole vielä irrottanut, täällä on tää. Löysin käytetty hyväkuntoisen etukelkan, se on siinä. Mulla oli etukelkka ruostunut tosiaan. Tähän missä menee tää pokkaus. Tää oli ihan mätää tästä etukelkasta. Se pitää vaihtaa. Ja se on hyvä, kun tässä kelkassa tuli noi tukivarrekin mukana. Ja eli tämä. Ja sitten toi tossa. No, ei tarvitse tukivarsia ruveta vaihtaa. Ja toi on varmaan joku, mitähän mä nyt sanoisin, 2-4 tuntia varmaan Baltiaralla se vaihtoaika. Vai mitä Kaila, tommotteita?